Hei sä plus 35-vuotias nainen, onko sun toiveena sporttisempi, muodokkaampi, vahvempi ja ehkä vähän kiinteämpi kroppa? Ootko sä kyllästynyt lyhyisiin dieetteihin tai muihin pätkävalmennuksiin, joilla sä et ole kuitenkaan saanut tuloksia pysymään? Ja sä haluaisit pitkäjänteisempää ja säännöllisempää tekemistä sun omaan arkeen. Tuu mukaan Vahvempi sinä loppuvuoden valmennukseen, jossa sä saat jatkuvat ja nousujohteiset treeniohjelmoinnit sekä kotiin että salille täysin valmiiksi sulle suunniteltuna koko loppuvuoden ajaksi. Ja treenien tueksi sä saat yksilöiden ruokavalion just sun kulutus, aktiivisuus ja tavoite huomioituna. Ja kun treenit ja ruokavalio kulkee käsi kädessä, niin johan alkaa tuloksia paukkumaan ja muutoksia tapahtumaan. Jo 100 naiset on mukana ja saaneet ihan huikeita tuloksia, joten lähde säkin nyt mukaan, kun valmennus on kesäkampanjatarjouksessa ja auki viimeistä kertaa tänä vuonna. Nähdään valmennuksessa!